No moikka moi, tässä on mun uusi kanava. Mä olin ennen se yksi tatsku lakkuu, mutta kun kännykkä tippui veteen. Vakauttaa. Oikeesti. Onneksi mie sai heti, koska mie vaihdoin Sony kännykkää, niin mä sain FaceTime. Jatka. Oi vittu. Tässä on hyvä tää video. Hei, pitää vittu kun en näe. Tästä mun toimesta pitää tehdä pieni. No nyt en minä. Nyt en ettei paikois. Voi vittu. Vaikka siis kun mä kuvaan, niin tää alkaa, että tässä pelissä tää alkaa ei yhtään. Ei yhtään. Näin uudestaan. I kill you. No ei se. Pevaltavaa.
Miksi mä oon näin huono? Otetaan taas. Ei. Scoutti voisi. Scout. Minä olen scout. Okei. Istun. Vähän vaikea on, kun tähän mä tein tällaisen jännä juttu. Älä nyt. Tuntii. Mikä? Iso. Hyvä hetki. Joo. Kohta minä alan pelaamaan minne. Siis miksi tää lagaa? Siis katso se oikeesti. Joo. Niin kohta teen uuden video. Tää on sitten mun esittelyvideo ja mä sain 5. Jee, tää on mun ensimmäinen kohtaus 5. Mitä vittu? Päätetään tuossa. Hypp! No. Älä edes luule tappamista. Take me. Nyt. Ai joo. No, hevit suuttu teidän. Jonkun verran. Täällä menee lujaa. Monesko tää? 1. 1 takka. Ai, kukaan ei tilaa tätä. Kukaan ei kuitenkin tilaa tätä kanavaa, en tiedä. No ei se niin paljon haittaa, kun minulla on tällainen. Onks tää hyvä? Sitten tahmapomppi ja okei. Hyvin se kyllä lenti. Joo, hyvin kyllä mä kuolin. Niin, noin vähän hyvin. No, katsotaan kun... Sittenhän pitäis tää homma hoitaa. Joo. Mitä minä... No niin. Jos tuossa on joku, mä tapan. Tuossa pipe. No